luonto on parhaimmillaan sairauksien ehkäisyssä. Eli kun mennään luontokäynnille, niin jopa 15 minuutissa niin mieliala kohenee ja stressistä palaudutaan. Olemme Lukessa tutkineet luonnon terveys- ja hyvinvointivaikutuksia suomalaisille, erityisesti kaupunkiympäristössä. Ja esikaupunkialueilla nämä laajat luontoalueet, ne ovat usein metsäalueita, niin houkuttelevat ihmisiä liikkumaan ja tämmöinen lisääntynyt liikunta ja sitä kautta saadut terveyshyödyt näkyvät tämmöisessä kaupunkiväestötason tutkimuksissa. Parhaiten näyttää terveyshyötyjä tuottava sellainen metsä, joka on suhteellisen iäkäs, jossa on monipuolista kasvillisuutta, eläimistöä ja puhutaan niin kuin tämmöisistä päätehakkuiässä olevista metsistä juuri, jotka on sitten tässä matkailussa, viritystyskäytössä ja terveyskäytössä kaikista parhaimmillaan. Ja sitten meidän pitäisi tämmöisillä kehittyvillä matkailualueilla ja erityisesti kaupunkien lähialueilla miettiä sitten niitä kohteita, missä pitäisi miettiä hakkuita tavallista huolellisemmin. Ja jos me ajatellaan esimerkiksi kaupunkien kaavoitusta, niin tietysti tämä ilmastohuoli ja ilmastotavoitteet kaupunkien rakentamista johtaa tähän kaupunkien tiivistämiseen. Mutta siinä on sitten toinen asia se, että aika usein joudutaan tai rakennetaan, sitten päätetään rakentaa luontoalueelle ja sitten menetetään näitä asukkaille tärkeitä terveys- ja hyvinvointihyötyjä, mitä luontoalueiden käytöstä saadaan. Ja tässä kohtaa tavallaan niin meiltä puuttuu vielä semmoinen kokonaistarkastelu maankäyttösuunnittelussa ja siinä varmasti nämä terveys- ja hyvinvointihyötyjen taloudellinen arvo olisi tärkeää tietoa. Yhteisluonti ja yhteissuunnittelu on äärettömän tärkeää tämän tyyppisellä sektorilla, jossa puhutaan luonnon virkistyskäytöstä ja luonnosta saatavista terveys- ja hyvinvointivaikutuksista. Tässä tarvitaan paljon laajempaa yhteistyötä kuin ehkä normaalisti. Luonnonvara-alan ihmisten ja kaupunkisuunnittelijoiden ja sitten matkailupuolella yrittäjien kanssa yhteistyötä ja sitten vielä terveys- ja sosiaalisektorin asiantuntijoiden kanssa. Meidän tulee yhdessä miettiä, minkälaisia tuotteita ja palveluja luonnosta voidaan räätälöidä vaikka kansainvälisen matkailijoille, minkälaisia luontoavusteisia palveluja voidaan Suomessa luoda terveyssektorille ja sosiaalisektorille. Ja sieltä varmaan löytyy tämän yhteissuunnittelun ja yhteisluomisen kautta ihan uusia tuotteita ja palveluja ja myös työtä sitten Suomeen maaseudulle ja kaupunkeihin.